Pohjanmaa ralli 99 EK1 Porsche Taycan. Lähtö oli jostakin tästä kohtaa. Katsotaan kuinka Porsche kiihtyy. Hyvin kyllä lähti. Muistan, että luokan pohjat mä tänne verin, mutta junnujen Y-kisan 3 tai 4. En muista kuinka oli Y-kisa, mutta luokkapohjat on. Tästä lähti suoraan. Nyt tää on asfaltoitu ja suoristettu tää tie. Kisan paikka. Eikä vaasuria sitten oikein voi olla, tai ainakin näissä kohtaa. Tuli romu. Tänne verin luokkapohjat, mutta kakkoseen kuolla verin pellolle. Ojan ylitte hyppäs pellolle ja jotakin sieltä etupäästä vääntyy. Mutta lopputuloksissa oltiin luokan 2 ja Y-kisan 5. Mä muistan, että tulin ylilujaa ja meni leviäksi ja meinas lentää tonne navetan seinään. Ei meinannut tai ei pysähtynytkään AT-autolle. Niin meni pikkuisen ylitte ja jouduttiin peruuttaa siihen takaisin. Maali oli ainakin varmaan tässä kohtaa.